Terve vaan, ja Prismassa kävi ja tällaista löytyi kuin Panda Toffee suklaata. Mikäs tää hinta olikaan? Euro 5. Se oli euro 5. Että aika... Oliko se Oli. Ei vittu. Niin ja tosiaankin tällaista ja tällaisessa pakkauksessa oikein kivan näköistä ja avataanpa tästä tän näköistä takaapäin ja palanen irti ja siitä maistetaanpas. Joo, siellä on toffeita sisällä siellä suklaassa. Ai alla. Oikein kivan makuista. Antaisin loppujen lopuksi 4/5 tähtiä, että oikein hyvää suklaata. Panda Toffee. Hei!